sitten erikoistutkija Tarja Heponiemi THL:stä ja teidän osahankkeen aiheena on maahanmuutto eri ilmiöineen. No, hyvää iltapäivää minunkin puolesta vaan kaikille. Juu, näin on. Tämä erittäin tärkeä, Sinikka Salokin mainitsi, kuinka tärkeä asia tämä maahanmuutto on. Ja ennen kuin ehdit kysyä mitään, niin voin heti kertoa, että mitä me meinataan tehdä. Eli me katsotaan tätä maahanmuuttoa, ja ei pelkästään maahanmuuttoa, vaan yleensäkin tätä kulttuurien monimuotoisuutta, niin kuin kahdesta lähtökohdasta. Eli toisaalta juuri tämä, että työntekijöinä lisääntyy ulkomaalaistaustaiset, ja ei pelkästään keskity näihin ulkomaalaistaustaisiin, vaan koko työyhteisöön. Eli se, että on ulkomaalaistaustaisia paljon, niin vaikuttaa koko työyhteisöön. Eli me halutaan niin kuin katsoa koko työyhteisöä. Mutta sitten meillä on tämä toinenkin aspekti, joka täällä Ilmo jo mainitsi aamupäivällä, että asiakkuudet. Eli ulkomaalaistaustaisen asiakkaiden määrä lisääntyy, ja se haastaa hyvin voimakkaasti sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstöä, koska heidän pitää pystyä ottaa vastaan ja hoitaa ihmisiä, joilla on aivan erilaiset tavat ja kulttuurit. Eli me katsotaan näitä molempia aspekteja. Joo, ja mitäs teiltä valmistuu? Meitä valmistuu vaikka mitä, mutta mä nyt mainitsen vain yhden asian. Eli yhteistyössä Axel Monikulttuurisuuskeskuksen kanssa me suunnitellaan tämmöisiä matalan kynnyksen kohtuuhelppoja niin kun ottaa käyttöön interventioita, pilotoidaan, ja joissa on niin kun kaksi. Eli toinen on juuri tämä työyhteisöinterventio, ja toinen on sitten tämä juuri miten kohdata ulkomaalaistaustainen asiakasinterventio, ja näitä suunnitellaan ja yritetään saada niistä semmoisia, joita voidaan levittää laajalle kohtuu helposti, ettei ne rasita liikaa näitä organisaatioita. Ja tässä on myös mietinnässä monenlaisia härpäkkeitä ja tämmöisiä, mutta ei mennä kuitenkaan sille linjalle, että ne härpäkkeet on itse asia, vaan mietitään ja katsotaan, että mikä olisi se oikea tapa. Joo, kiitoksia.